Viime kerralla ostan asuntoja podcastissa. Siihen sisältyy tosi paljon asioita, mitä on pitänyt tehdä ennen kuin sä edes pääset siihen niin kuin asuntosijoittajaksi. Ei saa ikinä aliarvioida sitä, mitä positiivinen palaute voi saada ihmiselle. Kun me puhutaan asuntosijoittamisesta, se asunto on vain niin kuin jäävuoren huippu. Mitä kaikkea sinne alle niin kuin kuuluu ennen sitä. IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta. if.fi kautta vuokranantaja. Et sä sitä vakuutta pääse karkuun. Ja sä teet itsellesi karhun palveluksen siinä, jos sä otat vakuusvaeli jonkun kohteen. Jos sä haluat asunto sijoittaa, niin ensinnäkin sä ihan oikeasti tarvit rahaa. Sä tarvit omaa rahaa. Siinä rupesi tulemaan sitä, että ei vitsi, taas joku haluaa jotain. Niin sit me tajuttiin, että ulkoista vuokralaishallintaa. Mä oon lääkäri, en mä tiedä kiinteistössä mitä. Flatko on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatko sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatko.fi. Tänään ostan asuntoja podcastissa. 1 100 075 euroa. 75 euroa johtuu siitä, että mä olin just lukenut kirjaa, että neuvotteluissa kannattaa antaa joku eksakti luku. Niin pariskunta. Kello on 100 asuntoa ollut ja ne rupes realisoimaan salkkunsa, kun ne halusi niin kuin eläkkeelle. Me otetaan jatkuvasti turpaa meidän sijoituksissa, mutta ei se mitään, mä oon ottanut puoli elämääni turpaa. Kyllä mä niin kuin mieluummin tekisin konkurssin, kun eläisin turvallisen elämään. Ja sä kuolet siinä, jos et sä elä sun elämää. Tärkeintä on se prosessi, että sulla on jotain mielekästä tekemistä, jotain mielekästä tavoiteltavaa elämässä. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Halli. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Vakavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi kautta avainasiakas. No joo, seuraava kohde olikin toi Uusikaupunki. Sitä me ollaankin avattu siellä Instassa aika paljon, mutta se oli niin kuin lyhykäisyydessään niin konkurssipesäkauppa ja se oli sitten erikoinen, että siihen oli tehty välittäjän arvio valmiiksi, 1,9 milliä. Sen rakennuskustannukset oli 2,4 ja se oli 800 tonnilla myynnissä. Ja sitten mä olin aina kuka huusi siitä. Mä kysyin Viiviltä, että et nyt on tämmöinen tilanne, että uskaltaako huutaa. Ja sitten Viivi sanoi, että no, huuda jos uskalla. Sitten mun oli pakko siihen totta kai tarttua. Se oli aika hauska tarina. Kun mä selailen huutokauppoja, mä laitan ne seurannat niihin ja sitten siinä oli, kun mä sain ne tekstarin tunti ennen kuin se menee umpeen se huutokauppa, niin sitten mä katsoin, että okei, no mä oon nähnyt tämän kohteen jo aikaisemmin. Ja sitten mä vähän rupesin tutkimaan sitä, että hetkinen, eihän tässä ole 4 kämppää, kun se oli mainostettu silleen, että siinä on 4 luhtitaloa. Yhdessä luhtitalossa on niin kuin 6 kämppää, että se on niin kuin 24 kämppää myynnissä ja eihän mä edes tiennyt, mikä on luhtitalo silloin. Sitten mä rupesin vähän selaa hetkinen, että 2,4 miljoonaa on niinku kustannukset ja tämä on niinku 800 tonnia ja kukaan ei huuda tästä. Ja sitten mä yritän soittaa mun pankkirille, se oli varattuna. Mä laitan viestiä ja soittelin ja lyö vaan varattua ja oli vähän ikiset paikat siinä. Et mä olin päättynyt, että kyllä mä tuossa tarjoan, että jos sitten pankkiri ei vastaa. Sitten mun pankkiri soitti mulle. Oli joku minuutti 20 sekkaa siinä huudossa enää. Ja sitten mä sanoin, että hei, nyt kuule, ei ole aikaa selittää. Mun huutokauppa menee tuossa minuutin päästä kiinni. 24 kämppää, 800 tonnia, valmistuskustannukset 2,4 milliä. Sitten mä lähetin linkin sille ja sitten mun pankkiri oli silleen, että no en mä nyt kyllä oikein kerinyt edes avaamaan näitä. Paljonko siinä on jäljellä 15 sekkaa. Sitten se on silleen, että no, onko sulla 20 pinnaa? Kyllä mulla on. Sitten se oli silleen, että no, aina palasta. Sitten mä huusin siitä. Se oli hauska, kun se kysyi, että onko sulla 20 pinnaa. Eihän mulla ollut 20 pinnaa.
mulla oli pankkikortteja sen verran, että mä olisin voinut rahoittaa sen käsirahan siihen ja maksaa sitten ne takas. Mutta no, tämän takia on hyvä olla vähän kredittiä, että pystyy niinku rahoittaa. Toki sen kanssa pitää olla myös varovainen, mutta se oli semmoinen. No okei, sitten mä otin viikonloppu yli, mä soitin sille konkurssipesän juristille, että no myyttästetään ja sanoin, että ei me tiedetä nyt. Ja sitten piti siitä semmoisen avoimen huutokaupan, tai semmoisen avoimen tarjouskilpailun vielä. Siellä oli sen viikonlopun aikaan pari tyyppiä tullut huutelemaan, että hei, me haluttaisiin vielä mukaan. Mua vähän ärsytti se, kun ne huutokaupan jälkeen tulee siihen valittaa, että hei, päästäisikö me vielä. Ja no, sit käytiin pitkään debattiin. Mutta sitten mä sain siltä juristilta, se antoi mulle välittäjän arvion siitä, mitä se ei ollut antanut siihen, niin siinä esitteessä. Ja sitten se olikin, mä katsoin, että se on 1,9 milliä välittäjä arvioinut tämän. Eikö tässä ole vakuusarvo 70%, eli se 1,3 milliä. Sitten me pankkirin kanssa käytiin, että no, kyllä se nyt pitää paikkansa. Tässä on 1,3 milliä tämä arvo. Ja sitten se vähän niin kuin kysyi, että no eikö mun pitäisi saada nyt periaatteessa 100 laina tähän. No kyllä se nyt näin itse asiassa on. Sitten mä laskeskelin sitä kassavirtaa, missä on käppi siihen, että mihin sitten se asettuisi, että missä vaiheessa on vielä kannattava kohde. Ja sitten käytiin, mä tarjoilin siitä edestakaisin, meni monta viikkoa ja joku aina tarjosi jotain ehdollista tarjousta ja kysyttiin, että nostatko sitä, että en mä nyt nosta. En mä tarjoa mitään, nosta mitään ehdoton tarjous, jos mulla on ehdollisia tarjouksia. No sitten lopuksi mulle soitti yksi päivä se välittäjä, että nyt on kuule semmoinen tilanne, että me ollaan antamassa tämän toisen tarjous eteenpäin. Että joku meni tarjoamaan ehdottoman mua korkeammaksi ja sitten kysyi, että no ei mitään, että mä lyön korkeamman tarjouksen siihen. Ja sitten sanoi, että no itse asiassa meidän konkurssipesän toi pesähoitaja sanoi, että he eivät suostu kyllä myymään kenellekään, kuka ei ole käynyt katsomassa sitä kohdetta. Okei. No sitten mä mietin, että mitä se hyödyttää, että mä käyn katsoa sitä kohdetta. Jos siitä on tehty kuntotarkastus ja välittäjä käynyt katsoa se, en mä edelleenkään tiedä kiinteistöistä mitään. Että jos sen on niin kuin ammattilainen käynyt katsoa, niin eikö se nyt ole ihan fine? Okei. Sitten mä kysyn siltä, että no jos mä kuitenkin nyt teen tarjouksen, niin mitä sä tekisit sille? Se sanoi, että no kyllähän minä nyt kaikki tarjoukset tietysti aina laitan eteenpäin. Siitä oli tarjottu milli, mä luulen, että siitä oli milli tarjottu. Ja sitten mä lähetin sähköpostia, että 1 100 075 €. 75 € johtui siitä, että mä olin just lukenut kirjaa, että neuvotteluissa kannattaa antaa joku eksakti luku, niin se kuulostaa kalkuloidummalta. Sitten se soitti mulle perään, että no, onko sulla huomenna laittaa 100 000 pantti? Ja sitten mä mietin, että 100 000, no kyllä mulla on. Ja me saatiin se kohde ja siis mulla oli 100 pinnan velkavipu siinä. Nyt kun sä sanot 100 pinnan velkavipu, niin sulla oli se 1,9 miljoonan kyllä arviokirja, niin siitä 70% oli 1,3 miljoonaa. Jos joku kuulee, että sillä on nyt oikeasti 100% velkavipu, mutta jos nyt lähdetään siitä oletuksesta, että tämän välittäjän arvio oli sellaisella tavalla oikein mahdollisimman lähellä sitä käypää arvoa, niin tämä alle markkinahinnan ostamisen konsepti tarkoittaa just sitä, että sulla oli velkavipu siellä 1,1 miljoonan kauppahinnalla, niin mitä se nyt sitten oli jossain 60% luokassa? Vakuuksien näkökulmassa 60%. Mikäli se välittäjän arvio on oikea, niin tarkoittaa vaan sitä, että ei sun tarvitse sitä omaa rahoitusosuutta käyttää, mutta ei se velkavipu siitä mihinkään niin sataan nouse, vaikka sä et siihen omaa rahaa käyttäisi. Et jos sä saat vielä vähän kaupan jälkeen rahaa tilille, niin aina parempi, mutta se velkavipu on edelleen sama, jos se siitä markkina-arvosta välittäjän tekemästä arviokirjasta lasketaan. Jengi sanoi, että niin kuin asuntomarkkinat on tehokkaat tai että huutokauppahinta on se hinta ja millä niin kuin, mikä on asunnon arvo. Siis se on mun mielestä ihan peetä. Siis ei asuntomarkkinat ole tehokkaita muualla kuin Helsingissä. Ja okei, no on se paris muuskin paikassa, mutta niin kuin, kyllä löytyy asuntoja, mitkä on ihan merkittävästi alle markkinahinnan. Ja varsinkin mitä kalliimpiin kiinteistöihin tullaan, niin on vähemmän ostajia. Kyllä se löytyy alihintaista kohdet ihan reippaasti. Eli vielä rautalangasta väännettynä se, mistä mä puhun, että jos ostetaan, on kaksi täysin identtistä asuntoa. Ja ollaan jollain tavalla yksimielisiä siitä, että sen asunnon markkinahinta on 100 000 € ja yksi ostaa ja tekee kaupat siitä 100 000 € ja pankki myöntää siihen 70% velkavipua eli 70 000 €. Niin jos toinen asuntosijoittaja
tekee ihan samasta identtisestä asunnosta kaupan, 100 000 arvon markkinahintaisesta asunnosta kaupan 70 000 eurolla, ja pankki myöntää siihen 70% lainaa siitä 100 000 laskettuna, eli 70 000 euroa, niin sen asunnon velkavipu ei ole 100%, vaan se on 70%. Juuri sillä. Se oli vaan sulle asuntosijoittajana äärimmäisen kannattava sen takia, että sun ei tarvinnut yhtään käyttää siihen omarahoitusosuutta, omia käteisvaroja, mutta se asunnon velkavipu on 70% ja pankki myönsi siihen 70% lainaa ja se pankin myöntämä raha riitti kokonaisuudessaan sen 100 000 euron asunnon ostamiseen, kun jostain syystä sä onnistuit tekemään sitä kaupat 70 000. Tämä on konsepti, joka on monelle podcastin kuuntelijalle jo alkaa olemaan pikkuhiljaa selvä ja aivan käsittämätön, mahdoton ymmärtää sellaiselle, joka ei tähän asuntosijoittamiseen oikein vielä tämän ansaintalogiikan kannalta jaksanut perehtyä tai halunnut perehtyä, tai on vain joku mentaaliblokki, ettei pysty käsittämään sitä, että ei se, että se identtinen asunto ostetaan 70 000, vaikka siitä olisi 10 samanlaista myytty 100 tonnilla, niin ei niiden 10 100 tonnilla myydyn asunnon markkinahinta tipu 70 000 sen takia, että sä vaan ostat siitä identtisen asunnon 70 000, vaan kyllä se siellä arviokirjaprosesseissa ja markkinoilla niin edelleen on 100 000 sen asunnon markkinahinta. Nimenomaan näin. Kyllä me sitten tietysti maksettiin varasiirtovero, se me sovittiin, ja sitten me ostettiin tontti siitä myöhemmin. Kuitenkin pointtina se, että se oli, niinku, se oli luova rahoitus, niinku ratkaisu. No, tietysti riippuu, että mistä ei se nyt pankin kannalta ollut mikään, niinku, ne pelaa vakuuksilla ihan niinku samalla tavalla. Sain ylipuhuttua Marko Kaarton tekemään kaikille asuntosijoittamisen lumipalloefektikirjaan alennuskoodin kotimatka, jolla saa 30% alennuksen kirjan kovakantisesta versiosta. Kirjan voi tilata podcastin kuvauksesta löytyvän linkin kautta tai menemällä kirjan nettisivuille asuntosijoituskirja.fi. Alennuskoodi siis kotimatka. No joo, mutta se oli hauska tuommoinen, ja sillä tehtiin siis isot rahat. Et niin kuin puhutaan epälineaarisuuksista, niin tässä on hyvä esimerkki niin kuin epälineaarisesta tulosta, että asuntomarkkinoilla on mahdollista tehdä tätä. Sitten tietysti meillä meni vähän aikaa ton jälkeen nuolla haavoi. Jos muistat, mä sanoin, niin mä olen sitä kredittiä pistänyt tuohon kiinni jonkin verran. Vaikka me saatiin se velkavipu, niin mä joudun pistää vähän, kun mä ostin se tonti ja näin. Mutta siinä kesti vähän aikaa, että me oltiin saatu meidän talous taas niin kuin kuntoon. Ja tuossa mä huomasin, että kun on pitkä tauko niin kuin asuntosijoittamisessa, niin se vähän niin kuin kerkee unohtaa. Ja sitten mä vähän niin kuin kerkesin unohtaa myös, että miksi mä niin kuin teen tätä työtä. Mitä aika paljon duunia kuitenkin. Niin vähän niin kuin katso se yhteys siitä. Meillä on tässä nyt niin kuin viime aikoin, kun me ollaan vähän kaikkea niin kuin keretty jo tekemään tässä asuntosijoitussaralla, niin tämmöinen viimeisiä asia, mitä me ollaan tehty, niin on, me ollaan ruvettu ostamaan enemmän kassavirtakohteita. Niin kuin ihan puhdasta kassavirtaa. Meillä on aika paljon asuntoja, mitkä me voidaan myydä melko nopeasti, ja me saadaan niistä käteistä, että niihin on pumpattu niin kuin paljon omaa rahaa sisään. Mä tajusin, että ei asuntosalkun, ei ne kaikki kohteet tarvitse olla semmoisia, että niiden pitäisi säilyttää arvonsa. Se vuokratuotto, mitä sä saat asunnosta, ei se välttämättä ole riippuvainen siitä, että paljon siitä maksetaan siitä asunnosta. Sä voit ostaa 10 kertaa halvemman kohteen ja saada siitä saman vuokratuoton. Ja ei se niin kuin vuokrattavuuskaan ole riippuvainen siitä hinnasta. Mä rupesin kiinnostumaan tuosta kassavirtamarkkinasta enemmänkin. Loppujen lopuksi ainut, milloin väli on kassavirta sitten kuitenkin. Sä voit saada saman kassavirran per vuosi, mutta huomattavasti halvempi kämppä. Toki ne ei kasva arvoa ne asunnot. Ne saattaa tippua vähän se arvoa, mutta jos se on moninkertainen se vuokratuotto, niin kassavirallisesti sehän on ihan niin kuin no-brainer, ainakin niin kuin mun mielestä. No, mä rupesin katsoa näitä asuntoja, ja sitten mä törmäsin semmoiseen sijoittajatyyppiin. Mä ensiksi kysyin, että hei, että sulla on tämmöinen valmiiksi vuokrattu putkiremontoitu asunto tuolla Äänekoskella, ja sitten käytiin vähän keskustella, että itse asiassa toinenkin kämppä, ja sitten selvisi, että itse asiassa se on tämmöinen tyyppi, pariskunta, kello on 100 asuntoa ollut, ja ne rupesi realisoimaan salkkunsa, kun ne halusi niin kuin eläkkeelle. Sitten se kysyi, että no itse asiassa mulla on aika paljon asuntoja, mitä mä voisin myydä, ja kysyi, että no voisit sä laittaa mun Excelin, niin sitten mä kiinnostaisi
vähän katsoa. Ja sitten se laittoi mulle Excelin niistä. Silloin oli hyviä kohteita, niin kuin paljon Kouvolassa ja pari tuosta niin kuin Äänekoskella. Ja mä katselin, että mikä meidän vakuustilanne on. Vakuustilanne on semmoinen, että meillä olisi varaa nyt 4 ostaa niin kuin vapautuneella vakuudella. Sitten mä kysyin, että hei, niin kuin Jenkeistä tuttu myyjä rahoituskuvio, että oletko miettinyt tämmöistä, että jos mä pystyisin maksaa osamaksulla tämän käsirahan, niin mä voisin ostaa sinulta paljon enemmän asuntoja, eikä mun tarvitsisi niin kuin hinnastiinkin. No sitten sanoin, että no itse asiassa joo, että hän on yrityksensä myynyt pois osamaksukuviolla, että on tämä tuttu, että se oli vähän niin kuin avoin sille pelille. Ja sitten me loppujen lopuksi sovittiin kauppa, että mä ostan sitten 13 asuntoa, ne oli korkeavuokratuoton kohteita, mä sain siihen 80% pankkilainan ja sitten 20% siitä kauppahinnasta osamaksusopimuksella sovittiin. Se oli vielä korotonta. Eli me saatiin se niin kuin, periaatteessa me ei maksettu yhtään käsirahaa siitä, ainoastaan varainsiirtoverot taas. Eli se oli luova rahoitusratkaisu, millä sai 13 asuntoa. Eli ette maksanut oma rahoitusosuutta Joo. ollenkaan. Eli kauppahinnasta 80% tuli pankista ja 20% myyjän rahoituksen avulla ja teidän osuus, oma käteisosuus. Kyllä, no. kyllä. Ja tätä myyjän rahoitusosuutta te myös sitten tuutte maksamaan koko asuntosijoitussalkun tulevilla kassavirroilla. Oikeastaan niiden yksittäisten asuntojen kassavirrat kattaa sen koko, niin kuin kaikki. Eli periaatteessa niin, että se niin kuin itsenäisenä sijoituksena niin kuin kantaa itsensä. Se oli luova rahoitusratkaisu ja tuossa kun sä kysyit, että mikä on mulle pari velkavipu, niin ei se nyt ole järkevää niin kuin rakentaa mitään ilmapalloa sun salkusta, mutta onhan se nyt hyvä fiilis, kun sä oot rakennettua tuollaisen luovan rahoituksen ikään kuin sananpinnan velkavivulla. On siinä kyllä jotain, mutta se oli niin kuin aika hauska. Se oli aika hauska tapaus ja musta oli henkilökohtaisesti kiva todistaa se, että tämä on Suomessakin mahdollista rakentaa luova rahoitusratkaisu. Että tämmöinen seller financing toimii ihan oikeasti, tämä ei ole pelkkä jenkkiasia. No se meni ihan kivasti niin kuin siitä lähtien. Meillä on niin kuin Viivinkaan vähän muuttunut asenne, että mitä me halutaan. On ehkä tullut jo niin kuin aika selväksi, että meidän salkus on, tiedätkö, ihan kaikkea, paitsi uudiskohteet. Jos Miika Vuorensola saa mut ostamaan niitä joskus, niin sitten ehkä niitäkin on, mutta siellä on ihan kaikkea. Me ollaan tehty ihan sikan kaikki maailman virheitä. Me ollaan oltu ihan syystäkin harkitsemattomia. Ja musta tuntuu, että niin kuin harva ihminen pääsee tähän positioon, että on niin kuin näin paljon kokemusta, vaikka koko elinikänä, koska ei niin kuin uskalleta ottaa riskejä. Me otetaan jatkuvasti turpaa meidän sijoituksissa, mutta ei se mitään. Mä oon ottanut puoli elämääni turpaa mun huippu-urheilijauran kautta. Et se on vaan rahaa, mitä sä häviit. Ja se on kuuluukin vähän hävitä rahaa välillä. Et vasta niin kuin nyt, kun meillä on lähemmäs 100 asuntoa, niin me Viivin kanssa tiedetään, mitä me halutaan. Ihan samanlainen prosessi tämä asuntosijoittaminen on kuin huippu-urheilu tai elämä ylipäätänsä. Et kyllä siinä niin kuin tapahtuu. Kyllä siinä niin kuin tapahtuu kaikki takaiskui ja niin kuin niistä opitaan. Mun mielestä sen pitäisikin reflektoida sun elämää, sun asuntosalkku. Ja siksi mä just puhun siitä, että kiinteistöt on niin kuin elämää. Niihin aina sitoutuu kaikkea tarinaa ja opetuksia. Palataan tähän vielä, mutta tuosta mä ottaisin vielä tuosta kopin, kun sä ensin sanoit, että ootte katsellut avoimemmin mielin näitä kassavirta positiivisia kohteita ja sitten mainitsit Miika Vuorensolan uudiskohteet, niin yksi täysin mahdollinen polku, miten se ensinnäkin näistä kassavirta positiivisista asioista, niin siellä kaksi asiaa on sellaista tärkeää, joiden pitäisi olla voimassa, jotta tämä arvon nousupotentiaalin puuttuminen tai arvon laskun todennäköisyyden suuri prosenttiosuus kompensoituisi, niin ne pitäisi olla sellaisia asuntoja, että Kirkonkylällä vielä valot palaa ja nämä asunnot menee viimeisenä vuokralle. Eli ne olisi sellaisia asuntoja, että sieltä löytyy
ne erottuu siitä, vaikka olisikin pieni paikkakunta tai muutotappiollinen paikkakunta, niin asunnot on sellaisia, että juuri näihin asuntoihin löytyy niin, vuokralaisia. Et kun esimerkiksi mainitsit tämän Savonlinnan täysin putkiremontoidun kohteen, niin todennäköisesti Savonlinnassa voi olla paljon sellaisia asuntoja, joissa ei täyttä putkiremonttia tulla koskaan tekemään, mutta sellainen kohde, jossa putkiremontti on tehty ja kaikki remontit on tehty, niin se on 40 vuotta eteenpäin asumiskelpoinen. Kyllä. Niin siellä saa aika monta valoa sammua ja teillä kyllä, on vielä vuokralaisia. Sitten toinen tekijä, mikä on, että kun ne on kassavirtapositiivisia kohteita, jotka menee vuokralle, niin ne lainat lyhenee, että jos vielä pysyy sitten sellainen vakuusarvokelpoisuus, eli jälleen rahoitusmahdollisuus, niin ne on aika äkkiä ne kohteet maksettu niin. pois, tai niistä kohteista on ne mahdolliset omarahoitusosuudet aika äkkiä irrotettu, ja sitten niillä voikin mennä juttelemaan Miika Vuorensolan kanssa ja sitä koko asuntosijoitussalkun hajautusta tehdään. Eli siellä voi sitten ollakin niitä uudiskohteita, joissa on pienemmät kassavirrat. Ne sopii ihan hyvin sinne isoon asuntosalkkuun yhtenä hajautuselementtinä, kyllä. joiden vuokraaminen on erilaista ja kassavirrat on erilaista ja koko ansaintalogiikan kannattavuuden elementtien tasapainot on ihan erilaisia kuin jossain kassavirtakohteissa, mutta semmoinenkin tavallaan sen tekemisen kautta se jalostuminen, että johonkin kohtaan sopii jotkut ja kohteet ja jonkun tyyppiset kohteet ja sitten jossain kohtaa voikin tulla, että nyt onkin hyvä ottaa muutama uudiskohde tähän jatkeeksi, että ei tarvitse miettiä niitä remontteja. Ja niin, se on just näin. Ja muita haasteita, mitä näihin vanhempiin kohteisiin liittyy, niin sieltä voi löytyä sellaisia, että tämäkin tarina, mitä sä oot nyt kertonut, niin ei ole sellaista, että on vain yksi oikea tapa tehdä asuntosijoittamista, vaan se voi kulkea erilaisia polkuja pitkin. Ja jossain kohtaa mainitsit, että voi olla on ihan hyvä, että on eri taloista yksittäisiä asuntoja, niin hajauttaa sitä riskiä. Mutta sitten jossain kohtaa alkaa tuntuukin siltä, että kun on 100 asuntoa, niin vaikka ne nyt on Porissa ja Savonlinnassa ja Uudessakaupungissa, mutta kun ne on sitten kuitenkin kolmen katon alla teidän 100 asunnon salkusta 80, niin se vähän sitten helpottaa sitä, että kun ajelee uuteen kaupunkiin tai hoitaa sitä uuden kaupunkin asiaa, niin 24 asuntoa tulee siinä hoidettua samalla kertaa, ettei tarvitse 24 taloyhtiön asioita opetella, vaan siellä on yksi taloyhtiö, jonka katon alla on 24 asuntoa, niin siitä tulee sitten erilaista keskittämis-, synergia-, tehostamishyötyä. Kyllä siis joo. Mutta on täytyy myös sanoa, että on nykyisin olemassa todella tehokkaita vuokralaishallinnon ulkoistuksia. Siis Miikalla on siis Asuntopehtorilla on todella hyvä tuote ja sitten FinCapillä on. Ja ne hoitaa ihan oikeasti todella hyvin ne. Et vuokralaishallintakin, vaikka on tosi hajautettu salkku, niin kyllä pystyt koko Suomen kattavasti niin kuin hoitaa sen niin kuin ulkoistuksen. Ja sit vielä tuohon, niin kuin sanoit, niin esimerkiksi ne uudiskohteet, niin ne on sitten kuitenkin likvidejä, että sä voit myydä semmoisen ja sä oikeasti saat niin kuin rahaa niistä. Jos sulla on niin kuin iso määrä korkean vuokratuoton kohteita, missä exitti on joko vaikea realisoida, tai sitten sä voit joutua pistämään vaikka huutokauppaankin jotain niistä, niin ei sun koko salkku niin kuin tarvii olla sitä, mutta jos sulla on edes muutama semmoinen, mitkä sä saat niin kuin muutettua käteiseksi, niin siinä esimerkiksi uudiskohteet niin kuin ajaisi ihan hyvin etuunsa. Tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita on tällä hetkellä vaikea löytää. Asuntosalkurakentaja.fi ostaa kokonaisia kerrostaloja ja neuvottelee diilejä isommista uudiskohdekokonaisuuksista ja pystyy tarjoamaan näistä sijoitusasuntoja suoraan omalle sisäpiirilleen alle markkinahintojen. Sisäpiiriläiset saavat tiedon ja esitteet sähköpostilla uusista kohteista ensimmäisenä. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Saadaksesi tiedot Peapin uudiskohteista ennen julkista ennakkomarkkinointia, liity avainasiakkaaksi peapkoti.fi/avainasiakas. Mitäs tämä teidän koko salkku ja teidän tarina, että jos lähdetään sillä tavalla lähestymään tätä asiaa, että ne kaikki rakkikommentit, mitä siellä keskustelupalstoilla on vastaan tullut, että jos ihan kaikki menisi pieleen, niin mitä teille silti jää käteen ja mikä voisi olla se kaikista pahin kauhuskenaario? No siis mä oon miettinyt mulla on kiinteät korot kaikissa. Eli korkoriski on niin, pois. Niin, siis me ollaan mietitty Viivin kanssa ihan selkeästi, että
Varsinkin jos me otetaan kassavirta kohteet, saatat 10 vuoden lainan siihen, 10 vuoden kiinteällä korolla, se on 10 vuodessa velaton ja korkoriski on poissa, niin ainut systeemitason ongelma, mikä voisi kaatata koko salku, olisi se korko. Mutta sitten jos sulla on paljon asuntoja, missä siellä täällä tulee yksittäisiä juttuja, sulla on vahva kassavirta, niin se on antifragiili siinä mielessä, että ei se kaada salkkuu, jos yksi talo menee asumiskelvottomaksi. Tai yhdessä tulee remppa tai yksi jää tyhjilleen. Ei mene vain 10 menisi samaan aikaan. Et jos sulla on iso salkku, missä on hyvin kassavirtaa, niin se on hyvin hajautettu riski. Ja sitten vielä, jos sulla on asuntoja paljon, mitkä on ihan oikeasti vaikka PK-seudulla, mitkä sä saat kuukaudessa kaupaksi, ja niissä on vakuutta se 70%, että sä saat 30% siitä suoraan handuun, niin mä en ole keksinyt vielä semmoista skenaarioa, että se koko niin kuin korttitalo voisi kaatua jotenkin. Mä ymmärtäisin, että jos se olisi muuttuvassa korossa koko salkku, niin sitten se voisi kaataa niin kuin koko korttipakan. Jos salkun vakuudet on plussalla, on kiinteätä korkoa paljon siellä, niin en mä oikein keksi. Eli silloin tullaan tähän, niin kuin, että löytyykö niihin asuntoihin vuokralaisia, ja Savonlinnan kohteesta todettiin, että se oli täysin linjasaneerattu tai täysin saneerattu, ja tämä viimeisin miljoonakohde, niin se oli aika uusia asuntoja, eli siellä on saneeraustarpeet kaukana, ja niin. Porin Hirsitalo voisi olla semmoinen, että sinne voisi teoriassa tulla joku semmoinen isompi yllättävä remonttitarve, jota ei ole pystynyt etukäteen allokoimaan, joka ei liittyisi mihinkään sellaiseen yksittäiseen vahinkotapahtumaan, joka vakuutusyhtiöstä tulisi korvauksia, mutta ei nyt ihan heti tule sellaistakaan mieleen, että mihin sellainen niin kuin vaakasuorassa oleva hirsitalokiinteistö, niin sillä sijainnilla, niin että mikä se olisi sellainen, joka yhtäkkiä yllättäisi, että, niin. Että sieltä tulisi yhtäkkiä joku viesti, että nyt on talo tyhjä, että mitäs tehdään, ei löydy mitään ketään ostajaa eikä yhtään vuokralaista, että nyt muutti Porista pois 20 000 ihmistä kerrallaan, että vaikka tämä on tässä oppilaitoksen lähellä, niin nyt ei löydy kyllä yhtään, että mitäs tehdä. Niin. Ja mitä sitten? Niin, se onkin sitten seuraava. Mitä sitten? Jos kävisi näin, niin mitä jää jäljelle? Niin, no siis mitä sitten? Sä voit heittää sen huutokauppaan sen kohteen, jos niin kuin kävisi nyt niin kuin oikein huonosti. Ja sitten tässä on niin kuin kuitenkin systemaattisesti kerätty sitä varallisuutta. Et jos on vakuudet 30%, niin kyllä nyt niin kuin aika paljon se tapahtuu, että 30% sun niin kuin reaalivakuuksista niin kuin sulaisi pois. Mä näkisin ehkä, että sellaiset isot kiinteistöt, niissä on ehkä riski, kun siinä niin kuin keskittyy se. Mutta nykyisin me ostetaan vähän enemmän niin kuin hajautetusti niitä, että jos niin kuin yksi kämppä nyt sieltä menee vaikka arvottomaksi, niin kyllä se nyt aina pääset eroon sitten, kun se etsi huutokauppaan. Sä hävit muutamia tonneja. Tai 10 000, mutta mitä sitten, se on siinä kokonaiskuviossa aika pieni summa sitten niin kuin loppujen lopuksi. Kyllä asuntosijoittamiseen niin kuin liittyy riskiä, totta kai. Ja jos sä haluat riskitöntä asuntosijoittamista, niin me ostaa Helsingistä niitä. Mutta se on sitä niin kuin samaa perfektionisti ajattelua, että sut jää aika paljon asioita oppimatta ja aika paljon tuottoja saamatta. Jos et sä ikinä niin kuin uskalla ottaa vähän riskiä, ottaa vähän turpaa joskus silloin tällöin. Se on kuin elämää. Oot useamman kerran viitannut näihin amerikkalaisiin kirjoihin, niin niistä on saanut aika paljon oppia ja käsitystä siitä, että siellä aika moni asuntosijoittaja meni aika pahasti nurin finanssikriisin aikana. Suomalaiset asuntosijoittajat ei niinkään mennyt, mutta siellä aika moni meni nurin ja aika moni niistä kertoo tarinoitaan tämän päivän asuntosijoituspodcasteissa ja asuntosijoituskirjoissa, että he vaan teki silloin virheitä ja niistä virheistä he on oppinut ja nyt he on taas menestyneitä asuntosijoittajia. Eli se asuntosijoittamisen oppiminen, se jää, se pysyy, se kehittyy. Jos ne menee nurin, niin sitten pitää vaan nousta sieltä tatamista päähän potkittuna uudestaan ylös ja lähteä uudestaan tekemään, uudestaan rakentamaan, uudestaan hampaa tirvessä vääntämään, mutta onpahan sitten tosi kovaa oppimiskokemusta rikkaampi, jos on kaikki koko salkun asuntonsa menettänyt. Ja niin. Sellaiselle palkkatyöstä sitä optimaalista turvallisuutta hakevalle, niin nämä teidän jutut voi kuulostaa ihan kamalilta ja painajaista aiheuttavilta riskeiltä. Niin, siis kyllä. Jokaisen täytyy itse miettiä se oma asuntosijoitustasonsa, että
yöunia ei kannata, terveyttään ei kannata asuntosijoittamisen takia menettää, eikä minkään sijoittamisen takia menettää, mutta toiset nukkuu oikein mukavasti ja toiset ei, että teillä tuntuu näyttävän ihan hyvin noi yöunet maittavan ja tekeminen ja arki maittavan ja viikonloppunakin vielä hymyä irtoa, niin se on teidän juttu. Ei ehkä sovi jollekin toiselle tällaiset riskit, teille sopii. Nimenomaan se, että se on niin kuin meidän elämä. Me nyt ollaan niin kuin poikkeuksellisen epäneuroottisia Viivin kanssa. Tämä on se, mikä meille. Ja tämä niin kuin tuo paljon merkityksellisyyttä elämään. Niin kuin on tietysti joku syy, miksi mäkin teen töitä niin paljon. Niin kuin meillä on tämä meidän yhteinen missio ja elämä kuuluukin olla vähän vaarallista. Kyllä se elämä täytyy elää. Ja jostain syystä jenkki-ihmisetkin, vaikka ne on tehnyt kauhean konkurssin, niin jotenkin nekin on päässyt jaloilleen, koska niillä on se niin kuin yrittäjähenki. Vaikka sä niin kuin pyllähdät joskus, niin kyllä sä nyt sieltä nouset ylöskin. Ja kyllä sä nyt aina keksit jonkun tavan, et sä kuole siihen. Kyllä mä niin kuin mieluummin tekisin konkurssin, kun eläisin turvallisen elämän. Onpahan sitten elänyt, mutta ei pidä mitään tyhmää tehdä, pitää laskelmoida asiat. Ei meilläkään ikinä niin kuin ollut riski, että me mentäisiin poikki. Ja tuossa kun mä sanoin alkuun, että me tehtiin kaikkemme, että me nostetaan meidän tuloi, niin sen takia meillä on mahdollisuus ottaa näitä riskejä, koska niin kuin me ollaan tehty paljon duunia sen eteen, että me saadaan niin kuin hyvät tulot puskuroimaan niitä niin kuin riskejä. Kun mä Viivin tarinaa kuuntelin, niin ei siitä nyt ihan tullut sellainen mielikuva, että vaikka hän oli kaksosten yksinhuoltaja äiti hernekeittopurkkeja aukomassa, niin ei se tuntunut siltä, että hänestä tuntuu, että koko maailma on loppunut ja kohta tulee maailman loppu. Että niin. Silloin tuntui, että hän pystyi sen kanssa elämään ja siitä katsomaan kohti aurinkoa. Ja jos nyt sitten kaikki teillä menisi ihan pieleen, niin sitten vähän aikaa taas laitatte hernekeittoa. Ja todennäköisesti teidän persoonallisuuksilla ja luonteenlaaduilla, niin kohta taas sitten niin. Kattelette sitä aurinkoa ja lähdette taas uudestaan rakentamaan, että sellaista se yrittäminen ja sijoittaminen ja riskinottaminen, niin eikö se vähän sellaista ole? Niin, kyllä. Ja sitten jos nyt miettii sitä, että se mitä me tässä ollaan tehty, ollaan sijoitettu koko aika, että se on sijoitettu varallisuutta. Ja 70% vakuus, tai niin kuin 70% siitä on lainaa, että on siinä 30% ja kyllä siinä niin kuin on 2 miljoonaa on sitä, niin kuin, että jos me nyt kaikki myytäisiin tällä hetkellä ja maksettaisiin velat pois, niin kyllä jäisi käteenkin. Et ei se, mitä me tehdään, on, niin kuin, että täytyy muistaa, että sinne menee euroja, ja se on euroja säästöön. Jos mietitään vaikka finanssikriisiä, niin mä voin olla väärässä, mutta mä oon ymmärtänyt, että silloin asuntojen vakuusarvot saattoi olla yli 100%, koska odotettiin, että asuntojen arvo nousee. Niin on se nyt aika turvallista, että se on 70%. Niin kuin, mä en usko, että semmoista tulisi tapahtua. Kyllä niin kuin pankitkin on oppinut siinä mielessä. Mutta vaikka meidän varallisuus on kiinni kiinteistöissä, joista kaikki ei ole niin likvidiä kuin toiset, niin kyllä meistä likvidiä varallisuutta on tosi paljon. Jos niin kävi suonosti, niin me myytäisiin niitä meidän asuntoja ja saataisiin siitä käteistä. Kyllähän sitten maailmanlopun maalaamisessa niin onhan siellä sitten se skenaario, että tulee jonkinmoinen systeemiriskin aiheuttava tapahtuma, eli että kaikki olisi samoissa ongelmissa samanaikaisesti. Niin. Silloin ei ole niitä ostajia, kaikki olisi myymässä niitä samaan aikaan ja sitä finanssikriisissä oli vielä sitten paljon sellaisia kuvioita, että oli kassavirta negatiivisia jälleenrahoituskuvioita markkina-arvojen nousujen myötä rakennettu sellaisille ihmisille, joilla tosiaan riitti se, että jos peili vähän huurtui, niin aina oli pankkiri valmiina myöntämään uutta lainaa, eli kun siellä oli näitä lainatehtaita, joilla luotiin sitä tavaraa näihin asuntolainatuotteisiin. Pankki tarvitsi asuntolainatuotteita myydäkseen niitä 3 A:n luottoluokituksella eteenpäin, niin siellä oli niinku ihan eri kuviot siellä taustalla. Mutta että niin. Onhan siinä sellainen riski, että asuntojen hinnat romahtaa Suomessa kaikilla paikkakunnilla samanaikaisesti ja kaikki on saman aikaan myymässä. Siitä huolimatta pankit primääristi ei halua olla asuntosijoittajia ja vuokranantajia ja sijoitusasuntojen omistajia. Että niin. Siellä sitten suhteellisesti käydään niitä neuvotteluita pankin kanssa, että kenen pankki eniten uskoo, että tuosta voisi vielä
toi nuotio syttyä, jos sinne hiillokseen puhaltaa, niin kyllä siellä aika paljon sitten pankin puolellakin. Ei ne pankit halua koko Suomen asuntokantaa omistaa ja vuokranantajiksi ryhtyä. Että niin, kyllä. Niitä on ihan hyvä miettiä ja skenaarioita pohtia, mutta että jos kaikki on aina negatiivista ja kaikki aina loppuu siihen, että kaikki romahtaa, niin ei semmoinen elämäkään sitten niin mitenkään hirveän jännää ja positiivista ja kivaa ole, jos kaikkia asioita lähestyy siltä tavalla, että tämä kuitenkin ennemmin tai myöhemmin kaikki romahtaa, niin miksi vaivautua? Että niin, niin, kyllä, kyllä. Sä kuolet siinä, jos et sä elä sun elämää. Kauheasti sä pelkäät kuolemaa, mutta sä et ikinä elä. Joo. Niin se on ehkä mun motto sitten kuitenkin. Teidänkin tapauksessa pitäisi miettiä sitä, että jotta teidän maksukyky oleellisesti rajoittuisi, niin pitäisi tapahtua sillä tavalla, että Suomessa olisi ylitarjonta lääkäreistä ja lääkäreiden työpanokselle ei olisi enää juuri mitään tarvetta ja sillä tavalla te olisitte ensin työttömiä ja sitten loppuisi työttömyyskassoistakin rahat niin, että työttömät lääkärit todettaisiin, että heiltä sosiaaliturvakin leikataan kokonaan pois, niin aikamoisia mielikuvituspolkuja saa rakentaa jo siihen vaiheeseen, että näkee lääkärit tarpeettomina suomalaisessa yhteiskunnassa niin, että palkkatuloja ei ole saatavilla tai palkkatyö on hyvin epävarmalla pohjalla ja sitä kautta teidän maksukyky yhtäkkiä romahtaa oleellisesti sen lisäksi, että kaikki asunnot on tyhjiä. Niin kyllähän niitä negatiivisia koiria voi olla siellä haukkumassa, mutta eiköhän se juna siitä sitten kuitenkin kulje ja jos raiteelta suistuu, niin sitten se nousee uudestaan raiteelle. Niin, kyllä. Tähän vielä mun tekisi mieli sanoa, että mä henkilökohtaisesti koen kaikki riskaappeleimmaksi ne kohteet, mitkä perinteisesti todetaan kaikkein turvallisimmiksi. Jos sulla on iso salkku ja sulla ei ole kassavirtaa, jos sulla on niin kuin arvokkaita kohteita, missä on 4% vuokratuotto, niin mun mielestä se on niin kuin riski. Se on riskitilanne, koska kerta kaikkiaan sulla on niin isot lainalyhennykset, niin kun sulla on niin paljon lainaa suhteessa sun kassavirtaan, että mun mielestä se on riskialtis tilanne. Varsinkin nykyisin osaa arvostaa kassavirtaa, kun on niin paljon asuntoja. Mä jopa niin kuin pyrin semmoiseen ajatteluun, tai mä ja Viivi niin kuin pyritään ihan sen takia hankkimaan kassavirtakohteita, että meillä ihan oikeasti olisi niin kuin kassavirtaa niin kuin niitä riskejä hallitsemaan. Et saatetaan ajatella, että ne on turvallisia kohteita, mutta jos on kassavirallisesti ihan itsemurha, niin mun mielestä siihen kohdistuu paljon riskiä myös. Että ei se ole pelkästään se asunnon arvo, vaan se on se kassavirta. Elämä on kassavirtaa. Senkin pointin haluaisin kertoa. Siis mun näkökulma on se, että kassavirtaa pitää olla ihan reilusti. Silloin se riski on pienempi, että bisneksen pitää toimia. Ja bisneksen pitää pyöriä itsekseen. Ei se voi olla semmoinen, että se tarvii jatkuvasti aktiivisen työnteon tekohengitystä. Että kassavirta on oltava paljon, jotta niin kuin se pysyy hengissä. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haetko tuottavia kohteita, osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy artikkeleita asuntosijoittamisesta sekä ilmaiseksi ladattava Näin sijoitat menestyksekkäästi asuntoihin e-kirja. Myös kolmiosainen asuntosijoittaminen osakeyhtiön kautta artikkelisarja on hyvä tietopaketti yhtiön kautta sijoittamista harkitsevalle. Sisäpiiriläisille uusi aineisto tulee sähköpostiin. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Jos syklisyys ei ole maailmasta poistunut, niin jossain kohtaa ennemmin tai myöhemmin on sykleissäkin semmoinen vaihe, että asuntojen hinnat on laskussa ja jos ne on paljon laskussa tai tapahtuu jotain muuta taloussyklissä tai velkasyklissä, niin silloin asuntosijoittajalle tärkeää on sen asuntosijoitussalkkunsa kanssa, että siellä on niitä kassavirtoja sen verran paljon, että missään kohtaa ei joudu pakosta pohjalla myymään. Niin, siis nimenomaan. Mitä enemmän pää on veden pinnalla, niin sitä paremmissa valmiuksissa on sitten olla juuri siellä puolella, mitä se Warren Buffett ja kaikki hänen seuraajansakin aina muistuttaa ja ohjeistaa, että silloin kun kaikki muut on pakosta pohjalla myymässä, niin silloin on oikein kiva paikka olla ostamassa ja tekemässä asuntosijoituksia ja kasvattaa sijoitustoimintaa ja salkkua. Niin, nimenomaan.
sen varaan rakentaminen on vähän epävarmaa, kun se ajoittaminen on aika vaikeaa, että jos olisi 10 vuotta sitten ajatellut, että ihan kohta asuntojen hinnat romahtaa, että odotanpa siihen asti, niin olisi vieläkin odottamassa. Niin. Mutta toisaalta sen olettaminen, että asuntojen hinnat ei koskaan ikänä romahda, niin voi lukea ja seurailla ja katsella noita USA:n finanssikriisiä edeltäviä keskuspankkirien viisauksia, niin ei tarvitse niin hirveän pitkää aikaa mennä taaksepäin, niin huomaa, että paljon oli viisaita tohtoritason ihmisiä, joilla oli hyvin vahvat tiedot ja näkemykset, ja niiden pohjalta kaikki operoi, kunnes huomattiin, että tulikin finanssikriisi, ja ne asuntojen hinnat romahtikin kaikilla markkinoilla läpi USA:n kaikissa osavaltioissa. Niin, nimenomaan. Jos niin kuin yleisesti vetää yhteen, niin en mä nyt niin kuin suosittele kenellekään tätä, mitä juuri me tehdään, mutta moni ihminen voi miettiä, että olisiko tässä jotain semmoisia elementtejä, mitä voisi ottaa omaan asiaan ja omaan bisnekseen mukaan. Ja mä toivon, että siinä on niin kuin jotain, mitä voisi itse myös oppia ilman, että tarvitsisi itse käydä niitä, maksaa niitä oppimaksuja. Että tämmöinen on meidän tarina ja se on vasta alussa. Nyt tulee 100 täyteen ja sitten on 1000 seuraava tavoite. Ja katsotaan, minkälaiset ongelmat sitten on. Minkälaisiin päämääriin se perustuu, että te olette tavoittelemassa 1000 sijoitusasuntoa? Siis vapaushan on se, mihin aina pyritään, mutta se on seuraava tavoite. Mä ajattelen, että meidän pitää rakentaa semmoinen business, mikä on kestävä, mikä on pyörii itsestään ja mikä puskuroi itse tarpeeksi riskiä. Mä uskon, että se on monistettavissa. 1000 asuntoa nyt on semmoinen, on yksi merkkipaalu. Ja mä uskon, että se on mahdollista ihan samalla tavalla kuin mä uskoin, että on mahdollista päästä lääkikseen, on mahdollista voittaa maailmanmestaruus. Niin miksei se olisi mahdollista? Meillä on jo hyvää näyttöä siitä, että niin kun 100 päästään, niin miksi lopettaa? Tärkeintä on se prosessi, että sulla on jotain mielekästä tekemistä, jotain mielekästä tavoiteltavaa elämässä. Ei se lukumäärä niinkään ole merkittävä, mutta niin kuin jotain, mihin tähdätä. Et enemmänkin se on se tavoittelu, se juttu, mikä niin kuin pitää kiinni elämässä. Pitää mielen virkeänä. Niin, siis mä luulen, että mä masentuisin, jos mulla ei olisi mitään tavoitteita elämässä. Et mun mielestä tämä niin kuin, tämä jatkuva taisteleminen ja tiedätkö, niin kuin, tavoittelu on se, niin kuin, mikä tuo merkityksen elämään. Ei se ole niinkään se, että mitä sulla on tai mitä sä oot saavuttanut. Mä oon todennut sen, että se mitä sä oot saavuttanut, niin ei sillä ole merkitystä. Vaan se, että sulla on aina jatkuvasti jotain. Että se on loputon peli. Tämä infinity game, niin kuin mä puhuin. Että sulla on joku asia, mikä aina paranee. Ja aina löytyy jotain tavoiteltavaa ja kaikki hyötyy siitä. Niin tämä on se peli, niin kuin, mikä me ollaan valittu. Ja ei se ikinä lopu. Ei se ole mikään loputon tavoite ikinä se 1000kaan. Sitten se jatkuu ja sitten päästään seuraavalle tasolle. Ei ne lopu koskaan ne tasot. Siksi mä tykkään tästä. Enkä ole valinnut mitään muuta juttua tai mitään muuta peliä, minkä voi pelata loppuun. Näitä yleisviisauksia, niin yksi niihin kuuluu se, että raha ei tuo onnellisuutta, mutta sitä aikaa vähän pohditaan, että jos voi puuhastella ja tehdä sellaisten asioiden parissa työtä, sijoittamista, joista on todella itse innostunut ja joista niin tykkää, ja teillä Viivin kanssa molemmat olette siitä innostuneita, täydennätte toisianne ja siitä tykkäätte ja teette sitä onnellisina ja innostuneina ja positiivisella mielellä ja aina seuraavia vaiheita yhdessä pohdiskellen, niin se mun ajattelussa menee vähän niin päin, että kun nyt se, mistä te tykkäätte ja mistä te innostutte, niin sitä tekemällä onnellisena, niin sieltä lopputuloksena tulee sitten teidän tapauksessa sellaisia rahamääräisiä tuloksia, kasvavia Kyllä. rahamääräisiä tuloksia. Jollain toisella se voi olla sitä think and grow -kirkastamisen oppia sillä tavalla, että sitä tulosta, lopputulosta, onnellisen tekemisen lopputulosta mitataan jollain muulla yksiköllä kuin euromäärällä, kunhan se vaan se henkilö tai se pariskunta tai se perhe, joka sitä tekemistä onnellisena tekee, niin ei ole olettanut, että se heidän tekemisensä lopputuloksena on sitten iso kasa euroja, jos se tekeminen on sellaista, että siitä ei onnellisenakaan tekemällä euroja sitten synny. Niin, siis se on just näin. Siis
Mä olen vahvasti sitä mieltä, että semmoinen, tai en mä edes puhu onnellisuudesta, siis sehän on niin kuin jatkuvaa kärsimystä, siis työntekoja niin kuin tälle, että ei se niin kuin, ei se välttämättä nautinnollista ole, mutta se on merkityksellistä. Sillä tavalla voin sanoa, että se on aktiivinen prosessi, niin kuin aktiivinen merkityksellisyyden prosessi, mitä me tässä tehdään. Et ei niinkään se, että mitä on. Et kyllä se, niin kuin jos joku haluaa puhua onnellisuudesta, niin puhukot vaan. Mutta jos me nyt siitä puhutaan, niin mä uskon, että se onnellisuus tulee niin kuin tekemisestä ja siitä, että on jatkuvasti jotain motivaatiota tehdä jotain. Siinä mielessä tämä on meille se, mitä me halutaan tehdä. Joo, sitä mä niin kuin ajattelen, että jos te istutte siellä yhdessä perheen kanssa pitkän pöydän ympärillä ja juttelette kahvikupin tai teekupin ääressä ja katsotte toisianne silmiin ja toteatte, että nyt on 100 asuntoa kärsitty, että vielä 900 edessä, että niin, ihan kamalaa tämä on, mutta eiköhän taas lähdetä, niin tuskinpa lähti sitten, että niin, jostain se kuitenkin tulee se drive, te voisitte ihan helposti ajatella, että nyt on 100 asuntoa, että tämä oli hyvä juttu, että katsotaan, otetaan 3 vuoden taukoa, tämä on niin kamalaa, että ei meidän tarvitse nyt tehdä tämän lääkärityön lisäksi mitään muuta, että katsotaan 3 vuoden päästä sitten uudestaan, mutta tehdään se 3 vuotta sitten jotain sellaista kivaa, mistä me tykätään, mikä innostaa meitä, mikä on merkityksellistä. Niin ehkä se kuitenkin teidän tapauksessa se pohdinta on sitä, että edetään nyt kohti vaan sitä meidän 1000 asunnon tavoitetta ja katsotaan sitten taas, että miltä tuntuu, kun on 200. Että. Niin, nimenomaan. Ja sitten kun se on, niin sitten meitetään lisää. Pääasiat niin kuin on aina jotain niin kuin tavoiteltavaa. Se on se juttu. Se toinen pariskunta, joka teille nyt myi myyjän rahoituksella osan salkustaan, niin he oli jossain seuraavassa vaiheessa tai sitä seuraavassa vaiheessa ja miettineet, niin, että nyt heidät tekisi onnelliseksi se, että jos he tästä niin kuin salkun koosta pääsisi 10-15% pienemmäksi. Ja niin, ja jotain merkityksellistä he koki sitten, että he sai nimenomaan myydä teille sen tällaisella myyjän rahoitusjärjestelyllä, että se sopi heidänkin ajattelumaailmaansa positiivisessa mielessä, ja sitten ne kaupat syntyi. Kyllä, ehdottomasti joo. Joo, että niilläkin oli ihan selkeä se, että ne haluaa seuraavaksi elämää tätä. Ja ne on luonut niinku semmoiset lähtökohdat sille, että ne on luonut semmoisen vaurauden, että ne pystyy tehdä seuraavaksi asiaa, mitä ne haluaa. Saanko mä esittää sulle perinteiset ostan asuntoja vakiokysymykset? Totta kai. Mitä asuntosijoittamiseen liittyvää blogia, podcastia, kirjaa, teknologiaa suosittelisit kuuntelijoille ja miksi? Kerro yksi. Onko se Rich Dad Poor Dad? Kirja ehdottomasti Rich Dad Poor Dad. En ehkä yhtä hyviä semmoisia varsinaisia kirjoja tiedä. Toinen on Grant Cardonen Millionaire Booklet. Se ei ole heikko herma sille, että siinä sitten puhutaan asiaa ja ei yhtään niin kuin varota sanoa, mutta mä tykkään sitten tosi paljon blogeja tai tämmöisiä podcasteja, siis totta kai nyt Harrin podcasti on ihan ykkönen, mutta jos jenkkimeininkin haluaa, niin sitten Bigger Pockets, mutta nämä nyt on varmaan tulee sulle joka kerta sanottavaksi. No, Richest Man in Babylon on kyllä ihan niin kuin mieltä avaava kirja. Se on kyllä kans hyvä. Ehkä niin kuin semmosia suosittelisi. Nyt sä oot näitä käynyt läpi ja näitä opiskellut ja jotain Think and Grow Rich -kirjaa useamman kerran lukenut. Mistä sä tänä päivänä haet uusia ideoita ja miten sä kehität itseäsi? Juuri tällä hetkellä mä yritän verkostoitua mahdollisimman paljon muiden sijoittajien kanssa. Ja sitten tietysti mä saan Viiviltä aika paljon ideoita, koska Viivi on niin luova. Että sieltä tulee kans niin kun erittäin paljon. Bigger Pockets on kyllä, se on kyllä sille aika ykkönen, että sieltä kyllä niin kun tulee ihan oikeasti niin kun semmoista, minä teen tätä ja näin teen sen. Oli muuten aika makeeta, kun Maria Friestem oli just aika tuoreen Bigger Pockets -podcastin vieraana, eli ensimmäinen ja ainoa toistaiseksi suomalaisvieras. Vitsi, mä en ole kyllä kuunnellut, mun pitäisi kuunnella se, joo. Olikohan se toiseksi vai kolmanneksi viimeinen jakso, missä Brandon Turner haastatteli eläköitymistään edeltävänä, niin Maria oli siellä mukana. Joo, sitten mulla on tämmöinen pikkuinen unelma, että se vähän samalla tavalla kuin Jenkeissä voi niin kuin eri osavaltioiden väliin sijoittaa,
niin joku päivä olisi makeet niin kuin selvittää, että pystyisikö samaa tehdä Euroopassa. Ei olisi tähän yhteen markkinaan vaan sidottuna, vaan että pystyisikö sitä tehdä Euroopassa. Mä vähän niin kuin sitäkin skeneä tästä hiljaisesti kattellut, mutta se voi olla ihan toiveajattelu vaan joku päivä. Sitten niin kuin ihan motivaatio mielessä mä seuraan aika paljon ihan näitä jenkkisijoittajia niin kuin lifestyleja. Ne pitää hyviä podeja. Semmoinen kuin Manny Cosbyn, mä tykkään siitä, se silloin hyviä videot, kun se esittelee niitä se auto ja sitä business, mitä se tekee. Ja tietysti Grant Cardonin jutut on hyviä, no melkein kaikki. Ja sitten on näitä tämmöisiä jenkkikiinteistömoguleja, mitkä pitää niin kuin YouTubea, semmoista videologiaa, niin mä tykkään niitä katsella kanssa ihan niin kuin motivaation mielessä, että saa niin kuin vähän semmoista kuvaa, että mitä se elämä voisi olla. Et sekin on mun mielestä tärkeää. No viikossa on 7 päivää ja vuorokaudessa 24 tuntia. Ja jonkin verran lääkärikin varmaan tietää, että pitää nukkua, niin onko sulla jotain aamu- tai päivittäisiä rutiineja? Miten sä jaksat tehdä kaikkea ja mistä sä löydät kaikkeen ajan? Suuri osa, mitä mä selittäisin tämän, mä teen aika paljon semmoista työtä, mikä on päivystysluonteista, ja suuri osa siitä työstä on vuorokauden ympäristä, niin mä oikeasti aika paljon nukun työajalla, koska jossain paikassa on hiljaista öisin, niin se on yksi semmoinen niin kuin ihan merkittävä niin kuin aikatehokkuuden kannalta. Mä yritän nukkua joka toinen yö hyvin, joka toinen yö on vähän lyhkäisempi, niin kuin keskimäärin. Joka päivä yritän treenata, mutta se vähän riippuu. Mun arki tällä hetkellä on, se ei ole tasasta, vaan se on enemmän oskiloivaa. Et välillä on tiukkaa, välillä vähemmän tiukkaa. Ja mun elämä ei tällä hetkellä ole niin rutinoitunutta, tai siellä on mikrorutiineja, että mulla on ne tietyt paikat, että okei, nyt on täällä päivystys, ja se menee yleensä näin, ja mä pystyn tekemään tänä päivänä tämmöiset asiat, että joskus mä treenaan aamulla ennen kuin mä lähden sinne, tai sitten mä tiedän, että siellä on vaikka iltaisin tosi, tosi, tosi hiljasta, ja siellä on jumppasali, mä voin treenaa siellä. Että se on enemmänkin tämmöisiä mikrorutiineja, riippuen aina siellä, että missä mä oon. Mutta tämä mun työn kuva on hyvin semmoista, niinku, että se on aika optimoituu. Mutta tavalla tai toisella, niin joka päivä yritän treenata ja joka toinen yö nukkua kunnolla. Muuten se ei ole kestävää. Puhutteko te kotona lääkärijuttuja? Silloin täällä jos tulee mielenkiintoista. Yhä nyt jonkin verran. Mulla oli nuorena pitkäaikainen tyttöystävä, joka oli lääkäri, ja mä tutustuin hänen lääkäri- tai opiskelijaystäviinsä ja vietin paljon heidän kanssa aikaa, niin opiskeluaikana kaikki yhteiset tapaamiset, ne oli lääkärijuttuja, ja sitten jossain kohtaa, kun kaikki oli valmistunut, niin tapahtui niin, että missään tapaamisissa ei ollut enää mitään lääkärijuttuja. Joo, kyllä joo. No Viivillä on silleen, niin kuin, hän on tietysti aina halunnut olla lääkäri. Mulla on vähän enemmän silleen, että mä kiinnostaa ehkä vähän asunnot enemmän. Kyllä niin kuin lääkäriasiat kanssa kiinnostaa, mutta me varmaan puhutaan Viivin kanssa ehkä enemmän asunnoista, koska se on se, tietysti, se meidän visio ja se meidän juttu, meidän perheyritys. Et siitä me ehkä enemmän puhutaan kuin lääkäriasioista, toki lääkäriasioista myös. Lääkäreillä ainakin mun oma kohtainen kokemus sitä porukkaa seuranneena, mitä ehkä välttämättä taas ulkopuoliset ei ne huomaakaan, niin ainakin se porukka oli todella kovia tekemään töitä, eli kaikki opiskeluaikana kävi jo päivystyshommissa, ja ne ei ollut mitään sellaisia kivoja 5 tunnin, 6 tunnin työpäiviä, vaan ne opiskeluvaiheen päivystyskeikat jossain pikkupaikkakunnan terveyskeskuksessa, niin ne oli aika rajuja rutistuksia, eli koko se porukka oppi ikään kuin sellaisen kovan työn tekemisen kulttuurin jo siinä, että he opiskeli ja teki töitä samaan aikaan, ja kyllä ne keskusteluista muistan, että mullekin tuli aina, kun ne kaikki samaan aikaan oli päivystyksessä, ja jokainen keskusteli, että koska joutui intupoimaan, vai mikä se termi oli, niin kaikki nämä lääkäritekemiset, kun ne tuli siellä päivystyksessä vastaan, niin ne oli mielenkiintoisia keskusteluaiheita heille, mutta se työn tekemisen kulttuuri, joka kaikille, ainakin siinä porukassa oleville, tuntui, että se syntyi siellä jotenkin alaan kuulumana tai siihen ammattiin kuuluvana, niin monella on sitten aika vaikeaa käsittää sitä, että miten se on niin epäreilu, että lääkäri tekee ensin päivätyön ja sitten menee tekemään vastaanotolle iltatyötä, että jotenkin niin. Pitäisi sitäkin taas tasa-arvottaa, että
saataisiin enemmän pitempiä potilasjonoja, kun lääkärit haluaa kahta työtä tehdä, että se pitäisi kieltää. Niin, niin, toi on taas vähän tuommoista lineaariajattelua mun mielestä. Toikin, että jotkut paikat on tosi raskaita versus se raha, mitä sieltä saa, ja niin kuin jotkut ei. Nämä asiat noudattaa kysyntää ja tarjontaa, ja se, että niitä lähtee keinotekoisesti manipuloimaan kauheasti, niin en mä tiedä. Ratkaiseeko se sitten kuitenkaan sitä, että no, tämä on politiikkaa ja mä en tykkää politiikasta. Mä tykkään enemmänkin, niin kuin, mä tykkään miettiä, että mitä mä voin tehdä juuri tässä tilanteessa, koska poliittiset asiat on semmoisia, että ne on jonkun toisen käsissä ja yritetään muuttaa koko maailmaa, että saataisiin niin kuin mun elämään jotain muutosta. Niin miksi mä vaan muuta omaa elämääni? Teen kaiken, mikä mä voin sen sijaan, että niin kuin keskittyisi politiikkaan. Että se on ehkä enemmän mun kantaa, että jos nyt joku tekee jonkun muutoksen tasa-arvon nimissä jossain, niin sitten mä tietysti reagoin ja katsoin, että mitä mä voin tehdä asialle. Mä etin aina niitä epälineaarisuuksia, niitä löytyy kaikkialta ja no, se on vaan niin kuin, mitä mä tykkään tehdä. Mä oon nyt 56, että nämä mun omakohtaiset kokemukset on jostain yli 30 vuoden takaa ja silloin oli lääkäripula monissa terveyskeskuksissa ympäri Suomea pikkupaikkakunnilla, että ihan hirveästi ei ole tässä poliittisen puolen ratkaisukentässä tämä tilanne 30-35 vuoden aikana kehittynyt, että sama pula tuntuu olevan edelleenkin ja sitä yritetään edelleen kaikilla keinoilla ratkoa. Kyllä joo. Ei se varmaan tässä kyllä niin kuin, no mitä vaan voi tapahtua ja sitten siihen reagoidaan, että se on elämä. Te olette nyt vasta 3 vuotta sitten mennyt 0-100 asuntosijoittajana, niin ostasitteko vielä sen Porin kohteen, joka oli se semmoinen ensimmäinen teidän ikään kuin iso, jolla salkku kasvoi 8-28, niin jos uudestaan voi sitten tehdä, niin ostasitteko uudestaan? No kyllä mä ostaisin sen, tai niin kuin, siis en mä nyt ostaisi sitä tietystikään, mutta jos mä olisin alussa ja mä tietäisin, mitä kaikkea sisältää, ja jos me Viivin kanssa tiedettäisiin, että mitä kaikkea siitä voi oppia, niin en mä kyllä ottaisi sitä takaisin. Sanotaan, että mun elämässä traumaattiset kokemukset, niin en mä ottaisi niitä pois, koska mä oon oppinut niistä niin paljon. Niin vähän sama asia tässä, että niin kuin, nyt kun mulla on tää, niin mä käytän sitä hyväksi, niin mä pystyn jatkossa tekemään niin paljon parempia asioita, ja me pystytään tekemään niin paljon parempia sijoituksia Viivin kanssa, että en mä kyllä ottaa sitä takaisin. Vaikka se, eihän me nyt hävitty rahaa siinä. Vaikka oltaisiin hävitty rahaa, niin en mä sitä ottaisi pois, koska se on osa sitä niin kuin turpiin saamista ja oppimista. Ja se on niin kuin elämää. Et en mä mun negatiivisia kokemuksia antaisi pois kenellekään, koska se, mitä mä oon niistä saanut, on paljon niin kuin arvokkaampaa ja tulee maksamaan niin kuin enemmän korkoa korolle. Et huonojen sijoitusten tekeminen on osittain myös itsensä sijoittamista. Et ei me kyllä, ainakin minun puolesta, en mä haluaisi antaa sitä pois. Mutta nyt kun se on kerran tehnyt, niin ei tarvitse uudestaan tehdä, eikö ne? Näinhän se menee. Kahdenlaisia asuntosijoituksia, kannattavia ja opettavaisia. Ja tästä huolimatta, vaikka te olette oppinut siitä paljon, niin se on kuitenkin edelleen, niin kuin todettiin aikaisemmin, niin kassavirta positiivinen. Eli lainahoitomenot hoituu ja kustannukset tulee katettua. Että niin. Kassavirta positiivinen oppimiskokemus. Kyllä joo. No mitäs harrastuksia? Vieläkö sä potkit toisia päähän tai potkitaanko sua päähän vai mitä sä harrastat? Ei enää kilpailumielessä, mutta joo, siis nykyisin kun ei ole niin iso tarvetta tehdä tarkkaa treenisuunnitelmaa, niin mä oon tykännyt siitä, että me voidaan niin kuin Viivin kanssa treenata keskenään. Meillä on sali alakerrassa ja me tykätään siellä tehdä. Ja sit mä itse oon niin kuin kamppailumielessä tehnyt semmosia asioita, mitä on aina jäänyt vähän pois. Enemmän niin kuin painipuolta on treenannut ja vapaaottelu, brassijuitsu, että niin kuin kaikki semmoisia juttuja on niin kuin tullut enemmän tehtyä. Mutta kyllä niin kuin mä uskon, ja me halutaan rakentaa elämä kuitenkin urheilun ympärille. Ei vain mikään korvaa urheilua niin kuin elämässä. Että ihan jo pelkästään siinä, että urheilun kautta mä oon oppinut tämmöisen niin kuin mentaliteetin, tämmöisen kasvuhenkisyyden, että sitä ei korvaa mikään, eikä sitä opi oikein missään muualla kuin urheilussa. Ja sitten ylipäätään se, että ei fyysis kuntoa korvaa mikään, terveyttä mikään. Se on niin kuin kaiken A ja O. Mistä saa lisätietoa?
Onko se jo kerrottu? Kysymällä Viiviltä. Viiviltä voi kysyä totta kai. Mulla voi aina sähköpostia lähteä. Somen kautta muuhun ei saa niin hyvin yhteyttä, että mä pidän ruutuaikaa itselleni. Se vähän häiritsee mua. Mutta Viivin saa ehkä somesta paremmin kiinni. Toki Viivi saa nyt ihan hirveästi viestejä, niin kyse ei kerkeä vastailla. Mutta eikö sähköpostitikin mene ohi. Mulla voi sähköpostia toki lähettää. Kyllähän mun puhelinnumerokin löytyy, jos oikein etsii, mutta ehkä sieltä saa helpoita. Et jos haluaa ison asuntokokonaisuuden myydä, niin sieltä vaan viestiä. Joo. Instagramin kautta. Pitää ensin luoda Instagram-tunnus, jotta voi lähettää viestiä, ja sitä kautta parhaiten tavoittaa ainakin Viivin. Joo, kyllä joo. Täytyy sanoa, että nykyisin kun on kerännyt tämmöistä oppia, niin me ollaan aika nirsoi, tai silleen, että varoitan, että vaikka tarjotte meille jotain kokonaisuutta, niin me sitä välttämättä ostetaan. Ei sitä niin rahaa puussa kasvaa, vaikka joku niin ajattelee, mutta siis joo, kyllä, kaikki liidet on tervetulleet, ja mä aina analysoin ne ja Viivin kanssa mietitään, että olisiko tässä järkeä, että ilman muuta saa kyllä tarjolla ja olla ihan tyytyväisiä. Ja sitten mä ehkä sanon sen, että ei meille tarvitse tarjota mitään 20 asunnon kokonaisuuksia aina. Että kyllä niin kuin ihan yksittäistä taloa saa, mutta ehkä sanoisin sen, että mieluummin kassavirtakohde kuin mikä arvokohde. Ne meitä tällä hetkellä kiinnostaa. Hyvä. Kiitos paljon, kun tulit mukaan, ja tämä oli mun toivomus, että saadaan kalenterista järjestettyä niin paljon aikaa, että ei tarvitse kelloa katsoa, koska pitää Kyllä. lopettaa, vaan saadaan puhuttua just niin pitkään, kuin juttua riittää. Niin. Ja saatko sä tarpeeksi materiaalia tästä? Kyllä me ehkä molemmat arvioitiin, että tästä tulee kaikkien aikojen pisin haastattelu, ja kyllähän tästä tuli. Että. Niin, no sekin kunnianosoitus. Hei, kiitti. Tämä oli kyllä ihan mahtava kokemus. Tämä on tietynlainen asia ollut kyllä. Mä oon jollain tasolla niin kuin aina välillä vähän ajatellut, että mitähän mä sitten sanoisin, jos mä pääsisin Harri haastateltavaksi. Ja sitten mä oon osittain, kun ollaan puhuttu itsensä toteuttavista ennusteista, niin kyllä mä oon vähän ajatellut, että tämäkin on itsensä toteuttava ennuste, että joku päivä näin tulee käymään. Niin kyllä mä sanoin, että tämä on aika niin kuin makea juttu Harri olla. Kiitos. Kiitos sulle. Tuntuko siltä, että kun näitä asioita tässä puhuit ääneen, niin auttaako ääneen puhuminen tällaiselle ihan vieraalle ihmiselle jotenkin niiden asioiden vielä kirkastumista tai järjestäytymistä? Auttaa paljonkin. Tämä on vähän sama asia kuin valmentaessa on miettinyt asioita, ja sitten kun selittää niin jollekin, niin kun loksahtaa paikalle, niin kyllä. Kyllä silleen, vaikka mä niin kuin aika pitkälle mietin asiat mun pääni sisällä, kun mä oon introvertti, mutta sitten kun ne puhuu ääneen, niin kyllä se aika paljon jäsentelee. Ja sitten itse asiassa aika silleen, niin kuin eheyttävä juttu oli toi oma niin kuin tarina laittaa kerrankin niin kuin semmoiseen muotoon, kerrottavaan muotoon. Että kyllä se aika paljon asioita selkeyttää ja luo semmoisia kokonaisuuksia, niin järjestystä mieleen, että kyllä. Mulle tuli ihan sama kokemus, kun mä olin tässä alussa mainitsemassani podcast-haastattelussa vieraana, niin se, että vaan kysyttiin niitä kysymyksiä ja joutui sen oman tarinansa siitä lonkalta kertomaan, niin mä huomasin sellaisenkin, että varmaan olen samoista asioista joskus puhunut, ja voi olla, että ne painopisteetkin matkan varrella vähän niin kuin muuttuu ja tarina vähän saa erilaisia värisävyjä ja värittyy eri tavalla, ja ajattelin, että no se on varmaan ihan ok, että nämä oman elämän polulla olevat asiat, niin ne voi nousta ja laskea painoarvoissa, kun tulee erilaisia uusia kokemuksia ja elämäntilanteet muuttuu, ja sitten alkaakin sitä näkemään niitä oman historiansa asioita erilaisissa painoarvoissa, ja sitten ne saattaa 5 vuoden jälkeen kuulostaa jossain haastattelussa sillä tavalla, että siellä onkin nyt asiat vähän eri järjestyksessä tai niin kuin tärkeysjärjestyksessä, ei välttämättä aikajänne järjestyksessä, mutta samoja asioita selittääkin vähän eri tavalla. Ja, niin. Huomasin, että näin voi käydä, kun aikaa kuluu ja huomaakin, että toi asia ehkä ei ollutkaan ihan niin kuin mä ajattelin 5 tai 10 vuotta sitten, vaan nyt kun mä oon sitä sulatellut ja käytännössä tehnyt, niin se sitten ilmeneekin ja konkretisoituukin sama asia pikkusen eri tavalla. Niin, kyllä. Niin se on ehkä muistin tarkoituskin sille, että se päivittää, että asioita tärkeysjärjestykseen.
Joo, mutta on se kyllä, niin kuin, kyllä se kokee, että on vähän silleen, niin kuin, enemmän niin kuin psyykkisesti kasassa, kun on jäsennellyt nuo asiat, että joo, näin se on. Hyvä, kiitos tosi paljon. Näin, kiitos Harri, ei mitään, palataan. Kiitos, joo, moro. Hyvä, moro. Kiitos kaikille seurasta, viikon päästä jatketaan, morjesta.